4.12.2017. Ollaan täällä Kullaalla, Kaakkurin laavulla. Kello on 10:10 yöllä. Ja käveltiin tänne Oskun, Laikan ja sitten ton Keron kanssa. Ja justiinsa sytyin tähän nuotioon. Ja tuhakkaan ihan perkeleen pieneksi noita puita. On niin märkiä nämä kaikki puut täällä näin. Katsotaan nyt syttyykö noin. No luulis, mä hakkasin niin hiton pieneksi noin puut. Ja grillataan täällä noin makkarat. Ja meillä on tosiaan toi auto suurin piirtein tuossa kilometrin päässä. Ja yöksi kävellään sitten sinne nukkumaan. Varmaan lähdetään kävelemään jotain parin kolmen tunnin päästä suurin piirtein silloin tuollaan autolla 3-4 aikaa. Ja tossa on tosiaan toi puuliiteri ja tonne päin kun lähtee tuota polkua pitkin kävelee, sieltä tulee Sisälmystönlahti suurin piirtein noin 300-500 metriä. Siinä on kamina ja kaikki, siellä on hyvä nukkua ja järven rannalla ja ei ole kyllä mitään saunoja täällä päin. Tuo päin on järvi, olisiko noin 50-70 metriä. Ja täällä me ollaan toinen yö jo ja asuntoautossa. Ja huomenna sitten mennään varmaan, tai siis tänään jo, sitten kun ollaan herälty, niin kattoon toi. Tämä on kaikilla tuvilla käynyt. Mennään kattoon toi Tuurun Kankaan autiotupa ja se on kans hieno tupa, siihen mahtuu sen 10-12 henkilöä nukkumaan. Sen pitää mennä semmoitteella vajerilossilla veneen kanssa. Ja tästäkin kyllä pääsis tuosta Sisälmystönlahden autiotuvalta, sinne on jonkun 4,5-5 kilometriä patikointia. Ja mutta tämmöitteet tunnelmat täältä Kullalta.